Näinpäs lähden käymään taas tuota järvellä. Otin tänään nuo isommat osmerukset matkaan. Minä heittelen tänä päivänä niille. Eli 88 millinen osmerus. Eli siitä on nyt tullut isompi malli. Niin heitelenpä sillä tämä reissu. Mä vähän päivitin tätä sumppua tälle reissulle. Tämä on tämmönen hieno systeemi nytten. Mä saan se irti tuosta ja sit laittoin tuommoisen magneetin tuohon väliin. Eli tämä on kaiteessa kiinni tuommoisella velcro-remmillä ja nyt siinä välissä on tuommoinen magneetti. Nyt jos käy sille, että mä unohan tämän tuonne veteen ja lähden ajelemaan, niin mä ei hajota tätä sumppua, vaan se irtoaa tuosta. Tuosta nuin. Ja se pysyy tuossa tuolla systeemillä kyllä tuossa paikallaan, kun sä kalastelit. Se ei lähde mihinkään. Tuo on vähän vahvempi tuo haavimagneetti mulla tuossa välissä. Semmonen päivitys tähän veneeseen. Mut lähdetäänpä käymään. Eli isompaa osmerusta. Se taas triple crossi. Tämä on tämmönen allrounderin vapaa nyt mulla. Tämä ei oikeastaan ole hyvä tai parempi vapaa missään, mikä mulla on. Mutta tämä on hyvä ihan kaikessa. Täällä tosiaan pystyt ihan kalastamaan kuhaa ja ahventa ja kirjolohtia ja säynettä jollain tasolla. Eli moniosaaja. Missähän minun työkalut on? Pitääpä muuten ehtiä. Kaula roikkumaan, siellähän ne on. Eikä tämä on pyörit tuolta. Noniin, nyt on kotosampi olo. Siellähän se jarru vähän aksuu. Siinä on vähän parempi kuin edellinen. On. Mikä nousi? Joku haahan se nousi. Onko ylhäältä vai alhaalta? Ei kun hauki. Hauki. Mihinkä menet mä? Ota. Mä olen tuo haafi. Tuossahan tuo on. Teitän se. Haavilla. Haavilla nyt. Tulepas tänne lähemmäs. Peruspulikka. Perushauki. Pistetään hauki takaisin. Uimma. Sinne meni. Kuhilas. Taas kuha ylös. Onko taas hauki? Ei kyllä tämä on kuha. Tämä ei ole hauki. Tämä on kuha. Hauki. En tiedä. Kuha. Hyvä kuha. Mitä kuha? Ottapa tänne tämä. Mulla on kahvit tuossa. Laitetaan kahvihörpyt ja tämä ei iri tuossa, on kiinni läpi. Otan muutama ruokakuhan matkaan tänään, niin tämä olkoon ensimmäinen. Eli tänään heitän näitä muita isompia. Tai minullehan tuo on jo iso. Jollekinhan tuo on vielä pieni. Pistääpäs tämä tänne odottamaan. Eli mulla on nyt tämä uusi patentti tässä nytten. Niin mä oon tämmönen turvallisempi. Jaha. Sieltä putkeen. Toinen. On. Otetaanpa tuo ja näin joo vielä toisen kupin kahvia. Tähän isompaan osmerukseen menee tuommoiset 3/0 koukut aika hyvin. 2/0, 3/0, vähän riippuu päämallista, minkälainen tuohon menee. Mulla itellä nuo koukkukoot loppuu nyt tuohon 2/0, mutta minä vähän kasvataan sit tarjontaa noitten jigipäittenkin osalta, että ainakin 3/0, ehkä 4/0 koukut tulee sitten jossain vaiheessa mulle myyntiin. No niin. Sieltä tosiaan, kun päättää sitten, että ottaako vai jättääkö, niin
sieltä ne hyvin sit löytyy. Ahveneillehan tuo on ihan todella hyvä, mutta muutama kuhakin siinä pystyy säilyttelemään kyllä ihan hyvin. Minä vaihan paikkaa, minä pistän nämä kylmään nytteen. Evästauko. Ei lähde huukki päälle. Paska homma. Huonompi homma. Nyt mä ahven. No mistä mä oon kiinni? On se kuha. On se suusta. Ehkä se on vaan niin pieni. Ei, ihan mittakuhahan tuo. Tuo siis se lähtee kansanmatkaan. Joo. Vähän pienentynyt kuhan koko. Kasvatin tuota jikin kokoon, niin viime reissusta on kuhan koko sit pienentynyt. Näinkö se meni? Nää luulit, että se oli toisinpäin. Jos kasvattaa jikin kokoon, niin pitäisi tulla isompia kaloja. Tullut pienempiä. Tosiaan kapitanin kanssa käytti heittämässä yksi koskireissu. Se meni ihan hyvin. Se oli tuota lähinnä säyneen lahna ja ahvenen pyynti ja se reissu. Kapitaani sai yhden isomman ahvenen ja minä sitten ongin noita säynneitä ja lahnoja käytettiin. Tai minä käytin aika paljon sillä reissulla tuota pienempää rapua. Pienempi rapu on muuten nyt myynnissä. Eli se löytyy sieltä verkkokaupasta. Eli siitähän minä kyselin, että mikä olisi semmoinen hyvä koko tästä ravusta. Ja aika paljon tuli ääniä tuota semmoiselle 5-senttiselle versiolle. Minäpä sitten ajattelin, että minäpä tien 5-senttisen version ravusta. Ja sepä olisi nyt valmis. Se on semmoinen malli, että sitä pystyy käyttämään kyllä ihan koskella tai järvellä ja sitten ihan pilkkihommissa talvella. Mä veikkaan, että se on aika monipuolinen malli se. Kuha? Kyllä. Oh, tästä oli mun kuulokkeet. Ui. Semmoinen ihan mitta. Nukkumatti on puhelimessa, mulla on kalaa kiinni. Niin. Veikkaa mikä on. Kato, onko iso ahve? Onko ahve? Vai pieni kuha? Iso ahve tai pieni kuha? Se on 4-7 ahve. Se oli ihan mittakuha. 4-3, 4-4, karkas tuossa veneen vieressä. Nyt löytyy vähän parempi paikka. Tämä on tämmöinen iso 3 metrin patti. Siinä on joka puolella syvää vettä. Niin siinä rinteessä. Olisiko tuossa 7 metriä vettä, niin siitäpä näitä on nyt toksunut. Hemmosta. Vähän tummemmat taas. Paskanen vesi, niin tummat toimii aina hyvin. Illan viimeiset. Tää lähtee menemään. Nyt on nuo metsämiehet. Onko se iltalento? On, se on iltalento. Otetaan yksi heitto. Lähetään sitten. Ennen kuin iltalento alkaa pauke käymään tuolla heinikossa. Pistetään huppari ja takki päälle. Lähdetään paluumatkalle. Viileä paluumatka. Pistäis vähän ääntä siimaa. Auttaako? Sanoo, että minä olen täällä. Tulkaa kahtumaan minua. Nyt vaan taitaa olla semmonen tilanne, että ei ole enää kuulijoita. Ei ole kuulijoita. Menee kuuroille korville tämä. Oli siellä yksi kuulija. Joo, minä lopetan tähän kalaan. Tää on hyvä lopettaa. Lähdetään painamaan auringon laskuun. Tämä on taas tuommoinen mitallinen tapaus. Lopetetaan tähän. Kuha ja 88 millinen osmerus. Semmonen. Menikö se mutkalle? Onko se kamera? En tiedä. Semmonen kahtogenetistä. Kuhia ja ahvenia. Se on moro. Minä lähden ajelemaan kotiin ja kohta.